Sitä on lähdetty aamulla varhain, kun sää on parhaan liikenteessä. Illalla fudista kahtossa nykäsi unneen siihen sohvalle, niin sehän loppui kolmelta. Pikkusta vaille kolme uni. 6 tunnin päikkärit vejin televisiota kahtoossa siinä. Niin. Että sepä on sama lähteä, kun kerran alkaisi vaivautua aukaisemaan silmät. Juu, peveli. Ja eikä kyllä haittaa yhtään, vaikka lähteihin aikaisemmin. Alkaa tuota elettä, niin oli. 27-28 lämmintä silloin iltapäivällä, niin se on paarumille aika kova paikka pyöriä semmosessa helteessä. Eipä en tarvi koko päivää huuatta he kahdessa helteessä, nehän sulla rattaat alle. Ja toisekseen niin ihan hyvä, että lähinkin tuossa. Menin tuonne 5:30 korville nyt maanantaina ja tiistaina illalla, niin se on voimalaitos työmaa, se lähtee siihen aikaan ruokakauppaan vielä. Se jotenkin tuntuu, että jos lähdet vielä ruokakauppaan, niin se on ilta 10 ennen kuin oot kotona. Jos mä tuntun tänne kävisin, se on melkein käytävä, että alkaa olla. Sitä on vaan, ettei lamppua ole tullut jääkaapista syöttyä, niin on tyhjäksi tullut syöttyä. Kato. Kanttura täällä hiippaa. Miksi se pitää lähteä juoksemaan? Kääntys 90 astetta jompaan kumpaan suuntaan ja kävelee tuonne ojen. Se on tuolla reunassa, nyt se vielä hyökkää yli tien varmasti. Ei. Missään niitä eilen oli, niin melkoinen tokka noita kantturoita, kun ne... Oliko se uusi asfaltti vai oliko se märkä silleen kautta? Eikö se oli märkä asfaltti? Niin olikin, kun oli satanut vettä, niin. Minähän mä en ole uudella asfaltilla ajanutkaan missään. Niin. Ne oli ne vasat, kun ne siinä kirmailivat siinä tiellä, niin ne oli niinku peilijäätikällä olisi kävelleet siinä, kun ei niillä ollut niinku mittakontrollia niin koipien kanssa, kun äkkiä kun käänsivät ojaanpäin, niin heti oli etu tai takarattaat sivulle päin. Ei vielä ole oikein hallinnassa. Pirskatti. Hoi. Olipa kyllä makkeat unet. Oikein tuntuu, että on nukkunut. Niin kuin ihmiset. Niin, että sanotaan, että näillä kilometreillä en kehtaa 2 tunnin yöunilla lähteä. Niin kuin vanhan tien aikaa. Se oli silloin surutonta nuoruusaikaa, kun ei käyty kotona muuta kuin tuoreet kahvit keittämässä. Illalla katsottiin 10 uutiset ja sauna ja söi ja
otti pikku tirsat ja puolilta en taas lähti paahtamaan. Ei ollut vielä tosiaan sitä kontrollihommaa ihan näin tarkkaa kuin tänä päivänä. Tai ei pystynyt tietenkään yhdeltä istumalta niin selvittämättä, onko nämä kiekot niin kuin pitää olla. Eihän ne koskaan ollut niin kuin pitää. Sen voi ihan rehellisesti sanoa. Itse kukainenkin taho. Eihän niitä silloin... En kyllä muista... Tuliko sitä kiekka-autolla niin ikinä laitettua, käännettyä sängyn kuvalle sitä nappia, niin ne oli niitä tämmösiä piirtureita, missä oli jo näillä pikkunappuloilla, ne vaikka niin esimerkiksi ottaa vanhoja niin Volovoja ja tuommoisia. Niin en varmaan muista, että onkohan ikinä laittanut tauolle paperikiekko. Se vaan aina sammutettiin vehkiä, että odotettiin, että se tulee 15 tai puoli tuntia sitä suoraan viivaa kiekkoja on the road. Mistä se lähti se mehtätie täällä, kun se ei mitään kylttiä ole. Ja niin hyvästi heinittynyt tuo tienlaata tuosta se vissiin lähti. Menee vielä pakitushommille. Tää on vanhoja jälkiä. Näinpä kirjoitan tuon. No. Oi kauheeta. Ei maha olla. Minä kyllä olen melko tarko. Olen laatikot kaikki pengannut läpi. Niin ei tai kiekon kiekkoa olla enää tallessa. Mitään. Niitä ennen oli. Ennen kyllä oli niin joka perkele laatikossa, mitä olet tuota, niin kuin muuttolaatikoita ja noita, niin mitkä olet keittiön kaapista ottanut tavarat, niin siellä ne yleensä on ollut. Kun tuli aina syyvettyä keittiön tiskipöydän nurkkaan. Kiekot, niin niitä joskus oli, minä keräsin ihan, niin tuon verran saattoi olla 20 sentin nippupöydällä. Niitä ne ei kukaan alkoi kahtamaan päivämääriä, niin saattoi olla, että ei. Ei ollut moneen viikon ajalta niin päivämääriä kahti, jos oli vaivautunut kirjoittamaan päivämäärää. Kai tämä oli oikea tii. On se vaan komia tämä aamu auringon paiste. Se on joten erilainen tuo valo kuin se on. Tuonne vaaran tuota julkisivuun paistaa. Niin. 17 on lämmintä. Heti näkkeetä on taas pölyä kertynyt tuu ruudukko. Katso, mahtaa sillä kanialla. Romu keräyslaatikossa niin niitä mikrokuituliinoja, ne ei täällä oo. Ei ne täällä oo, kun taittaa sillä laatikossa on.
niillä on hyvää pyyhkästä, ei tarvi aina olla kaiken maailman likumentteja levittelemässä sen verran hyvin immee tuota pölyä, tai puoleensa immee tuota pölyä. Katsotaan mitä tuota löytyy. 45 muttia pitäis olla tuota. Noita 3-metrisiä ja sitten havu ja nippu pitäis olla ja ja koivu ja vaijaa nippu, puolinippu, miten se on. Siinä on enempi kuin puolinippu. Tuossa on nippu suunnille ja 3-metrisiä. Alkaa mennä vanhaksi, niin päivämäärä on ollut. Eli mitä se on maannut metässä. Oliko se tuota, miten se oli se ohi? Nytten tuli enemmän kuin 25 päivää, jos on LED-tiidi, eli minkä makkumakuu aika, niin tai miten se nyt sanoo, LED-tiidi, eli se mitä se on tien varressa ollut enempi kuin 25 vuorokautta, niin saavi nämä 3-metriset viian massapuuksi sitten. Massapuuksi, tuossa en kyllä jaksu kahta paljon, koska ne on puoli nippua. Tuossakin on karkeasti puoli nippu. Se on tuo 3-metrinen vähän hankala arvioija. Se on joten tuota aina heittää kun arvioi paljonko siinä on. Oi saatana, no monesti on enempi. Monesti on enempi kuin mitä sanoo. Hyvät matkustajat, olemme saapuneet ensimmäiselle pinolle. Kuihan tulee voimakkaasti hyönteisiä? Onko ne aamuvirkkuja? Tääkö tää on pannattu? Pitkä haihattimet päälle. Luikaa! Oh. Nyt on jää tuo mikrofoni tuonne alle. Pyörittelin vähän hiekottajia aamulla tuossa kun lähdin hallin pihalta, etteivät tuota aaminen on vaseliinia. Hyvinkaa, ääniset tuki. Niin tuota. Vaseliinia, että olen vannut niihin tietäni. Pyörittelin pahan kuitenkin. Kalu tuo
Näitä ei tarvi varmasti tuota. Näitä ei tarvi varmasti vaakata näitä. Kun ei noista havukuijustakaan saanut tuota. Saako niin? No ei sanonut nosturi päällä ees täysiä paineja, niin se on. Joo, paitatillauksia tosiaan otetaan vastaan, niin tuota. Ja minä ainakin tämän viikon otan vielä niitä, tullut siihen ihan kivasti. Paita, lippalakki, kahvimukitillauksia, niin. Tässä melkein tuota. Tehdään G-voimamaili, niin tuota. Tai oma osoite näille vaatetilauksille, niin saas tehdä tuota sen automaattivastaushomma siihen, että se ei kaikille mene, että jos panneta kiitos tilauksista. Ei tuu piru kirjoitettu, tulee katsottua, että tuota on tuota tullut. On tullut tilaus, mutta ei tuu sitten vastattua siihen. Muutamia tullut kysyä, että onko se tullut viesti perille tai tilaus perille. Niin saas tosiaan siihen tilaushommaan se, että automaattivastaukseen. Täytyy tuosta pyöräyttää noita vähän toisin päin, kun ne kippaava ympäri ämpä. Joo, pitää lähteä tuonne rannikolle ajelemaan tuota täksi päiväksi sieltä tuota. Siellä on vielä muutama kuusitukkikuorma, niin mennään tuota. Meiltä kaksi autoa lähtee. Sitten yksi eri kuljettaja yritys, niin tota. Käyn vaan ajamassa siinä kolme kuormaa, kun sillä oli kuusi tukkia vielä noille rannikon lanssella, niin käyn vaan viemässä ne pois. Tänne on viimeinen päivä, kun kuusi tukki saha on auki ennen kesälommia. En tiedä miksi ne tuota keskellä viikkoa tuota toppaavassa. Tämä oli eilisen päivän tuolla yläperällä ajamassa tuota tosiaan sahalle pikkutukkia. Piha ammotti tyhjyyttään sahalle. Sinne ajettiin tuota muutama auton voimin joku reissi. Niin sanotusti piipun juuressa pyöritti, joki oli välissä vaan. Tois pultijokkeja ajettiin sahalle pui. Thank you.
nää on visuusti näitä kyytti, että ei kovin ristironkkeli. Tiiä, jos se sattui olemaan, että ne on kiikun kaakui, niin tota... Oho! Ei tuu hirmusta harjakuormua, ellei nyt on väliä, että kuitenkin jääpi ottaa tänne, mutta jos se sattuu, että ne menee kaikki. Kaikki yhdessä koossa. Tänä vammat on toisinpäin. Niin, hyvä kouro, hyvä kourallinen tuolla. Ojalla. Oho, miten se tuo tuonne jää? Tuolle roikuksi. Jopa alkaa olla mäkääräisiä, kun pohjimmaisia puita tuossa peuhtuu. Sen näköisiä on nämä puutkin, että siellä saattaa joku polttiainen majailla. On niitä kyllä ollut, voi helvetti, niitä on aivan älyt. Näin niitä tietenkin maastosta riippuu, että jos maasto vain sallii, niin on niitä varmasti omiksi tarpeeksi noita elukoita. Katsotaanpa tästä, melkein nippu tuli tästä, vaikka minä sanoin, että puoli nippu. Amatöörisili. Eikö nää ei oo vaan tottunut. Niin. Tottunut, kun näitä ei tarvi ajaa tosi paljon. En muista, että olisikaan missään, kun mitä on arvioinut, niin pitää nyt paikkaa tässä näitä 3-metrisiä, kun ajan lettuutta. Mikä tuolla puuhan siellä on, mutta onko se täysmitta? Ei ole, otetaan kyytiksi. Kerran tuli kouraa otettu. Melkeinhän se on samaan mittainen kuin muut. Nyt se tippuu, kun minä tuota kivää puolta. Ei. Tippuuko sieltä kaikki kiveä? No nyt se oli tippua tuolta, kun se ei ole. Minä ajattelin, että asettuu vain hyvin, vai eipä se ollutkaan hyvin, kun se oli liian lyhyt. No. Hyh! Mennään vaan siihen niin kuin vähän malliksi jo vähän. Ei voi alkaa olla tuossa kuopan pohja niin kuin oikealla korkeuksilla.
Se, jos se mittaa sen 45 mottia paikkaansa, niin se on aika lailla just tasatappikuoru. Se on kepillä niin monta kertaa mitattu. Plus miinus 0,3 motti. Menkää mäkeen elukaksi. Niin se on tuo numahaton haari, kun tuossa... Tässäkin näkyy niin yksi. Eläytti, miten se tälleen on? Haarapuita tässä ei nyt niin... Tästä kun katsoo, niin näkyy jo 5, 6. Onko tuo tuolla? 7. 8. Miten noin maaton haarikkaat on jätetty? Aivan järin. Onko ne sitten, että ne on... Kui huonoahan ne on ollut nuo, mitä ne on ottanut pois tuosta? Onko tosi otanut lyö kokonaan silleen? No. En tiedä miten tulee kiinnitettyäkin noin huomioon. Kai se jotain kun konetta ajanut itsekin joskus. Tulee katsottua, että minkälaista. En mä motoa aina ajanut, mutta ajokonetta niin. Tulee jotenkin seurattua noita. Hakkuujälkiä. No se pitää jättää mitä on jätettävissä. Huonommat pois. Minä muista ei se ollut niinkö. Ei kyllä se oli niinkö. Onko se niinkö toinen harvennus ollut sitten? Niin se varmaan on. Kyllä siinä on vähän sen näköistä, niin kuin siinä olisi ajourraa tuossa metässä. Joko ne on maa ilmaa kohti nuo jalat tuolla? Maapalloa kohti. Eilettäin söi tuolla metässä joku mäkärännin tuosta nivelen kohdalta, niin pikkusen on semmonen niinku kosketusarka.
asettukaapa nyt joten. Oho, sehän oli jo valmiiksi. Valmiina tasalla. No, meneepä tivuupelle. Se on niin kuiva tuo puu. Pitää ravistella se tuo. Irto leuvasta. No, täällä on vähän hyönteiset jo pureskellut näitä puita. Ja lääkkiä. Tämä on sievä hittu siihen, että se tippuu tuohon tolovan taakse. Oi, ne tippuu kaikki tuonne kolloon. No niin, ja siinä kohta käy. Siihen tuli siinä yhdelle puulle tuli paikka. Olisi kyllä oikein semmoista mukavaa tötteröpuuta. Tuossahan on melko porkkanavainen puu. Melkein oli tehty, sahattu tuota varten. Saataisko me tuo kolo oikein semmoiseksi niin kuin se pitää olla? Tulee ne vähän kierron tuo kolo tuohon, vaan silläpä nyt ei ole mitään väliä. Mitään väliä. Oi. Pyörät ei se lähde pyörimään. On näin tuosta tuommoinen kunnon jynkkyleffas. Ai että on mukavan lämmin tuommoinen tuulehenki. Noin. Nyt se saavi olla, se siitä muuten lähtee evakkoon tuo koloista. Hallitsematonta kourallista siis. Joo, eilen kahtelin tuossa YouTubesta tuo... Mikä autofantasiatko se on se? Mikä ostaa sieltä Copartilta niitä... Monesti niitä autoja ja rassailee kuntoon, ne viat siitä kuntoon. Niin sillä oli tosta... kaavallisista yhteistyöstä niin juttua kyllä. Niin aamulla siinä video te alussa ollut tosiaan. Eikö se meni siinä ruoho, joo siinä ruohonleikkurin videossa se meni, kun se ei kuulunut se ääni. Siinä minä taas sitä selvittää, kun mullahan on tota siinä video alussa ollut muutamiin videoihin aina laittanut sen ND Groupin mainoksen alkuun, niin se ei ole niin millään lailla yhteistyö, kaupallinen yhteistyö, kun se on Oulusta serkkupoikien firma ja ne on vuoden vähän toista ovat touhunneet niin omalla firmallaan timanttiporraushommia, niin timanttiporraus ja sitten noita betonihiontahommia ja mitä kaikkea ne on tehneetkään siinä. Niin.
Minä, että voi minä jeesiä, että... Voi minä jeesiä, että jos siitä vain jottaa... Että eihän minä pysty luppaamaan mitään, että siitä on apua, mutta tuota... Mainos on aina mainos. Että jos jollain on Oulu alueella siinä semmosia niin esimerkiksi päivän savotoita niin plus joita 10 kilometrejä, niin ei muuta kuin ottakaa yhteyttä siihen, siinä on puhelinnumero. Ja pojilla on vehkeet. Pojilla on ihan uudet vehkeet, ne hommasi silloin kun ne aloitti, niin niillä on ihan Hiltin laatukamppeita, niin toimipaikka sijaitsee Oulussa. Ja niin jos jolla tosiaan on tuota, tarvii saa betonin reikkää tai leikata oviaukkoja betoniin tai... Niin ottakaapa yhteyttä, ja sitten isommat tuota, ja pidempikestoiset urakat, niin on tietenkin onnistuu myös, mutta ne on. Muuallakin kuin Oulussa. Että... Sieltä saavin tosiaan tietoa. Käykääpä tuota kysymässä. Muistaakseni niillä on nettisivut. Tämmöinenkin lisätä se teksti siitä. Jos Instagramiin niillä ainakin on ND Group, niin siellä on tuota... Jonkun verran on tuota... Kuva ja videopätkää on hommista. Käykääpä kahtomassa ja ottamassa sivu tuota tilauksessa. Sen verran on niin sanotusti kaupallista yhteistyötä tehnyt. Mitä en siitä ota. Muuta kuin jos kalja saatan juo, jos tarjoaa. Oho. Tässä oli melkein nippu, ja oli siinä melkein nippu, kun minä autoin jo tästä laitoin vähän sen. Vaikka näyttää, en minä tätä pinnaa olisi kahtonut, että paljonko tässä on muistanut kahtoa. Tai katoa, mutta ei jäänyt mieleen. Autoholistin tuota tarina oli semmonen, että se oli kuitenkin niin... varaosaketju, niin... Eivät ota yhteyttä. Luvataan vaikka mitä ja sieltä ei tule ensinnäkään, ei ollut tavaroita tullut mitä oli luvattu, ja sitten että kun video pitää saada ulos, niin hän laittaa, että hän on sieltä tilannut ennenkin tavaraa, niin hän pannee ottaa vaikka vanhoja pahvilaatikoita siihen niin rekvisiitaksi, että näkyy niin tuotemerkki ja muuta, niin sitten siihen oli loppunut niin yhteydenpito.
mutta kukaan ei vastaa mihinkään viesteihin. Niin se kato haro, sehän se tympäsee, se on kuitenkin, ei se kuitenkaan video, kun teet, niin sekä kun ei tee tuota viikoittaa niitä videoita, tulee kyllä video kaksi ehkä kuukaudessa, niin ja kun ne ei ole semmosia tämmösiä niinku yhdeltä työpäivältä pystyt kuvaamaan, kun sehän tekee niinku useammalta päivältä vilimaan, niin se on oma homma se editoija ja ne videot. Ja sitten kuitenkin, kun sinä olet tehnyt sen kaupallisen yhteistyön niin sopimuksen, että sekä ei siinä ollut mitään muuta tehnyt, niin sen, sillä niin allekirjoitettua sopimusta, että kun on sähköpostiviestikeskustelu käyty, niin että kai se tämä riittää siihen. No sinä kuitenkin olet luvannut tehdä ja olet luvannut sen, että 20 000 näyttökertaa tulee ainakin sille videolle. Okei, se on hyvä. Ja laitetaan se mainos. Ja on etukäteen sovittu, että mihin kohtaan ne pannaan ne mainokset. Ne laitetaan ne mainokset sinne. Tai sitten, että jos ne näkyy sinne videolla, niin se riittää. Ne tuotteet näkyy videolla, niin se riittää. Niin sä teet sen videon. Ja tuommoinen, joka pari videoa kuukaudessa tekee, se on varmaan... Se on valtava se tuntimäärä, mitä menee sinne editoidessa sitä aikaa. Sä paat ne mainokset sinne väliin. Sä joudut lähettämään sille yhteistyökumppanille sen video, että ne hyväksyy sen videon. Että sinä ei sitä pysty ilman niinkä hyväksyntää tietenkään laittamaan noita yhteistyövideoita. Niin. Ne hyväksyy sen. Sitten kun se julkaistu. Sä sanoit, että sillä videolla, mihin oli sovittu se yhteistyö, että tuli 40 000 katselukertaa. Elikkä tuplasti enemmän, mitä hän oli niin sanonut, että mitä tulee katselukertoja. Sitten se loppui se yhteistyön, tai yhteydenpito, niin loppuiko sein. Että ei niin kuin, kukaan ei vastaa viesteihin. Niin on käsittämätöntä touhua. Miljardiluokan firman. Esimerkkinä siis. Ei tarkoita sitä, että kannattaa lopettaa se tillaaminen, mutta tämä oli esimerkkinä tuota, että miten niinkö tavallaan niinkö käyttääkö ne vaan ihan rehellisesti sanottuna niin hyväksi. Miten sen tuota tulkitsee sen asian? Täällä oli onneksi nullyhyitä nuo havukuijut, niin saapi tuota tai helpompi laittaa tuohon. Tuntuu 3-metristen päälle noita. No ei oo. Varmaan kuin 4-metrisiä nuo. Havut, niin tuota pysyy hyvin tuolla 3-metristen päällä. Jos tarvitaan, että on kauhean mikä määrä on. Mä käyn rähäsiä tuon. Ainakin miljoona. Semmonen. Ois se ihan mukava lisää tuommoinen. Yhteistyöhommani. Nää on muutamia satoja euroja, mitä kirjoittivat tuossa no
mitä on kahtonut, tai niitä on tietenkin TikTokissa ja tuolle, kun katot jonkun videon ja jos on mielenkiintoinen aihe ja tykkäät siitä videosta, niin niitä alkaa tulla. Niitä on tullut TikTokissa nyt muutamia vastaan näitä yhteistyöepäselvyyksiä, niin tullut tosiaan katsottua niitä. Niin siellä osaa kertoa ihan julkisesti ja kommenteissa he kirjoittaa jotkut sitten, jotka tekee kaupallisia yhteistyötä. Niin. Ne ihan avoimesti ovat kirjoittaneet sillä, että ja kun sehän tehdään niin kuin laskutuksella, eli se sovittaa se homma, niin eli siitä lähetät niin kuin laskun siitä yhteistyöstä, niin siellä kirjoittavat ihan 200-300 euroa per video. Sitä minä en tiedä sitten, että enkä käynyt kahtomassa niitä kommentoita, mikä kanava niillä on. Kun oli naisia kuitenkin. Naisia oli ne, jotka kommentoi sinne niitä määriä, niin sehän varmaan jotta kasvorasvaa ja vaatteen rytkyjä tietenkin on. Mutta on se kuitenkin hyvä, jos siitä sen 200-300 euroa saat per video esimerkiksi, niin ekstra, niin sehän on. Oho. Sehän on moninkertainen siihen näin, niin mitä esimerkiksi minä saan niin pelkillä YouTube-tulolla, niin sehän on siihen miettii, niin se on hyvä lisää. Oi, elää päti bussilla. Käännypä siihen. Mikä? Niin se tuot kakkostoloppa heiluu, niin se nitisee ja natisee. Tai nitkuttaa pikkusen toi se heiluu. Väpäättää tuossa. Tähän meikäläiselläkin, niin pysty isoja edes pyytämään, vaikka tulisikin joku tarjous. Vielä ainakaan, mutta se ei on justiinsa siinä niin kuin Aato Holiste sanoo, että tehdään niin tämmönen sopimus, yhteistyösopimus. Niin sehän se hinta kun sovitaan, niin se pitäisi heti alussa olla niin korkea, että ei tarvi sitten alkaa kyselemään jälkikäteen, että tämähän saakin vaikka olet luvannut, että se 20 000, esimerkiksi tämä ei nyt mihinkään liity. Esimerkiksi luppaat sille mainostajalle, että minä luppaan sille 20 000 katselukertaa per video. Mutta nyt sitten alkaa 100 000 olla esimerkiksi niin katselukertoja per video. Niin sehän nyt järkihin sanoo, että se on sulaa mahdottomuus, niin jälkikäteen alkaa enää nostamaan hinta, laittamaan viestiä sinne, että hei, että tämähän menee nyt sillä, että näyttökertoja on viisinkertainen määrä siihen, mitä on niinkö sanottu ja eikä se sattunut siihen koukkuun. Että voitaisko me vähän niinkö kahta hintaa kohdalle.
Se voi olla tuota voimalaitos työmaa saada korotettua sitä hintaa sille mainokselle, mainostamiselle. Koetan nyt upoa tossa. Ei mene niinkö talavella, että koura saat lähellekään pinnaa, niin se on jotain täynnä puita. Ei kun ne ei pyöri, niin ne ei pyöri nukkuu. Tuon kämmeselästä ja joku imeskelee tuolta joku elukka. Tuo vaikutti paljon tuo puhallin, kun minä panin sen tänne eteenpäin eilettäin puhaltamaan. Niin se melko voimakkaasti puhaltu. Niin eipä ollut sillä mäntykankalla, kun minä eilettään lastaalin tukkeja, niin ovi kiinni lastasin yhtä kuormaa, yritin, eihän tämä tullut hulluksi ja sitä tullut. Vasta niitä syöpäläisiä haitalla, kun ne täällä kopissa pyörii. Minä käänsin sitten tuon puhaltimen tänne eteenpäin, niin sitten ne alkoi pysymään niin naamasta erossa. Käsistähän ne kyllä purree. Ei, minä ovikin yritin lastata, niin kyllä tällä hytässä pyörii. Vasta niitä oli häiriöksi asti. Tai enemmän niistä häiriöitä silloin oli. Thank you.
ja eihän se kaupallinen yhteistyö, niin eihän se ole pelkästään aina rahaa, vaan sehän voi olla, että jos esittelijät ottaa tuotetta heidän videolla, niin sehän riittää, että sehän ei ole aina rahallinen se, mutta sehän on samanlaista veroalasta tuloa kuin rahallinenkin tulo. Eli jos sinä osaat tuhannen euron kamppeen vaikka tuota yhteistyö niin kuin palakkana tai palkkiona, niin tuota, sulla pitää siitä tuhannesta eurosta maksaa veroa. Niin eli se tehdään vain ilmoitus, eli ilmeisesti tehdään sitä rahallisesta arvosta se ilmoitus ja sen mukaan sitä se veroa maksetaan. Ei ne niin sillä ilmaisia ole, että sinä joudut siitä maksamaan siitä ilmaisesta tuotteesta. Niin sanotusta ilmaisesta tuotteesta. Onhan se, jos tonnin kampe on, niin sehän on. Sehän on aikamoinen summa pitää itsellä siitä loppupelissä oikeastaan maksaakin. Paljonko se olisi, niin kuin firmalla laskuttaa esimerkiksi yhteistyötä, niin paljonko se on nykyään se 20, mitä se on se yhteisen veroprosentti. Niin Suomessa täällä se on 20. Oliko se 23%, miten se? Saavinko nämä menemään kaikki tähän kuoroon? Tämä kyllä aika liki näyttää siltä, että ne voisi ehkä mennä. Mutta toisesta päästä melkein syyvät tuota pinnaa, kun jos sattuu jäämään, niin se olisi paremmin tuo havupinon kanssa kohakkaan tuossa. No vai ei saavi vähän nuotusta. Jos se vähän jääpi, niin nostaa tunne. Eteen. Otetaan mä nyt tässä. Lähteekö tää kuin valtava verakkomatka? No lähteehän sieltä. Käytetään mä tuossa kivempää. Tippuko se koivuus? No ei se sieltä lähtenyt mihinkin. Ärsyttävinä juurakat, kun ne menee tuonne kuorman sisään, niin ne sitten jostain törsettä. Vieläkö se on siellä välissä? Oho. Ostetaan nuo 12.
asunnon toisin päin, niin tää tasoittuu tuonne. Ei vie tilaa. Kummin pääsiin. Pitäisikö me vähän pikkusen niin etutyviisiä laittaa siihen. Pitääkö se säästää noita numeropuita, kun ei nämä taijat tulla sopimaan samaan kuin... Ei, helvetin. Pari kolme kourallista, niin tämähän on niin sanotusti ready. Kummalla puolella sillä on vähempi numeropuita tuolla puolella. Eikä mä pyöriä kovin kauas siitä. Jäi siihen muutama kouralli, kolme kourallista. Saapinko ne tuosta samalta istumalta nämä? Pitääkö se siirtää tuu? Siirtää tuohon havupinon kanssa kohdalle. Helepotetaan kuka tähän tulee. En tämä paljon siirry tässä, mutta se saattaa olla, kun se on kuitenkin tuo havupino sen verran tulee taaempana. Eivät ihan auton keulan kohdalle jää tuu. Nopa siitä. Siitähän ne löytyy. Siirretään ihan hyvää hyvyä tai sen takia, että kun itse en älynyt alkaa syömään toisesta päästä pinnaa. No, miten se tuollin käärity tuu? Itse en älynyt alkaa syömään toisesta päästä pinnaa, niin tähän ei ole tarvinnut siirrellä mihinkään.
sinne se tippu se koukku. Ei oo nipussa kiinni. Nyt on loupan koha. Kääntikö se? No se käänti sen koukun tietenkin sieltä. Joo. Jos ei tippunut, niin kääntyi se koukku. Noin ja pikkusen kooraa käännetään, niin se kääntyy tuota nippua vasten, niin se ei jää tuota paukuttamaan. Joo, AC-hän se jäi pää. Tästä on johto. Johto, pannaan vähän viksummin tuu. Pannaan hyttä vähän. Onhan se taas vähän takareunasta niille väliäksi. Säättää tuota. Säättää tiukemmalle. Hyi! No eikö onhan se täällä? Mitä minä oikein söhlös? Voihan... Pyhä Sylviä, kaksi muuta tytärtä. Joo, eipä vielä heitetä, kun siinä on yleensä maassakin. Maassakin noin paljon. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinua on jälleen tulemaan. Oi. Tähän loppuun se hirveetä ja ylimääräisiä, kun pannee niinku täyden nipu. Tässä jos pannee kunnon ähkökuorma, niin ei tarvitse kovin paljon korkeampi kuorma olla, niin ei enää riitä tuo lyhyt kettingi. 30 senttiä lyhyempi kuin muut. Jaha. Miten se näin osaisi mennä soluun? Oliko ne oikeassa järjestyksessä? Miten se tuolle? Tuolle nykään se löysät pois. Kireellähän se on. Katsotaan sanoi lääkärit, onko tällä tuota. Pystyykö tätä lähettämään näitä pikkutukkia tuohon tehtaalle, kun se tällä... Tämän firman tuota... On se laitettu tuonne. Onhan se pari muttia.
Noin, ja sen pitäis pystyä seuraavalla sivulla vaihtamaan tuo. Eikö tuolta? On jo. Sinnehän se meni. Pitää ottaa kuvaa tuosta, minä aina ruukannut ottaa tuota. Kuvaan tuosta. No ei, sehän on käsi niin tärisi. Nyt. Se tulee puhelin otettua kuitenkin mittakoppiin monesti matkaan, niin tuota. Jos se olisi sattunut menemään läpi tuo kuorman lähetys, niin saapi tuota kuitenkin käsipelissä naputellessa. Joku saatana meni tuonne kurkkuun. Kärry on perset tuntumalta, niin mitä minä olisin? 35 tonnia. Katsotaan. Eli siitä on vähentä 1,5 tonnia, eli sehän on silloin 35 ja 8. Sallittakoon no, tuon vertainen mittavirhe persen vaakalla. Annanpa lukkoja vähän päälle, että se ei ole tässä. Tässä on raskaammilla kuormilla niin vähän alkanut kaivatuttamaan, jos se alkaa olla laukkaa. Mulukas, että mikä oli tuo. Viesti, ei kosketa meikäläistä. Ei kosketa meikäläistä, joo. Nyt sä saa tämä lyyssi ottaa pois päälle. Millähän se alahän polo power truck oli? Tää kahta kehtaisiko sinne enää ajaa toista kertaa alahärmään samalle voi. Kun se tota... Osaa Elmiäkin on, mutta se ei ole saatana, se on niin saatanan kaukana. Se on täältä omaa hommansa tuota. Eri asia, jos on Tukholman kuppeessa, sillä on siinä ei mitään ole, mutta kun täältä kun periferiasta lähet, niin no se on ensinnäkin luule, josta lennettävä. Niin ensi ajia, mulla tulee 100, mitä sitä tulee luuleen matkaa, 150-160 kilometriä, niin 160 kilometriä tätä lentokentälle tulla matka. Sitten lentää Tukholmaan. Tukholmasta ottaa vuokra-auto ja vielä 400 kilometriä ajaa tuonne sinne Elmiin. Vaikka sinne menet 2-3 yöksi vaikka sinne perille, niin se silti jo helvetti, sinä joutuu ensinnäkin 3,5 tuntia istumaan lentokoneessa ja vielä ajamaan 1100 kilometriä auto. No siinä mielessä se on ihan mukava sille lähteä käymään sille, ei sitä
nää ei oo semmoset ryyppyjuhlat kuin Alahärmässä, että se on sitä örräjä porukkaa kaulassa roikkuu ihan sama minne meet. Tullaan äyväämään siihen. Siinä mielessä. Eikö se Alahärmä enemmän semmonen, että äijät pääsee kottoa karkkuun emäniltä ryyppäämään? Lähin, ainakin ennen se oli. Pääsee messuilemaan. Kukka on käynyt kalja, ensimmäistä kaljateltaa kauempaa. Kato onko pikku lintu tuossa. Näypä kirjaan. Joo. No. Laitapa joku vaihe laittaa tälle päivälle pää. Pevelin päälle 19 astetta on jo lämmin. Onko tuo nyt vielä paikallaan ololämpöjä, kun se näyttääkö niin hittaasti ajoitus? Kyllä se vaan saattaa pitää, se on melko... Onko linnun maitoa oikein? Vastaava rullaati. Myötäli, että tässä kuitenkin jos olisi kaasulla kiihittänyt, niin tuolla seuraavan kurvin takana pitää niin jarruttaa, kun vauhtia on 90 vähän ylikin. Ei täällä dikkaa oikein sitä 90 ja 91 ajeen. Manuelille. Tää on sitä pölliä tämä Mersun tämä hiastisysteemi. Automaatilla kun oot ja vetäset sillä jollekin kolmospykälälle tuo hiastimen, niin se heti puottaa 2-3 vaihetta ja huutaa kuin viimeistä päivää. Semmosta. Katollaan ja kyleillään tuossa päivän päälle. Kylläpä kyllä. Nyt ollaan off-roadti hommissa. Tuolta kairojen läpi on tämmöstä kuihalle perkeleen paljon on tullut. En tiedä ees. 10 kilometriä. Voi olla 15 kilometriäkin. On tämä niin loputtomalta tuntunut tämä polku. Autonlevystä ränniä. Koko ajan näiltä keräily 6 tukkeja. Mulla on jo kolme eränpuut on kyyvissä ja vielä otan yhden tuosta. Lähden puottelemaan sahaan, sitäs nytten tulla tuota. Näin kurvien jälkeen. On kivinen on tämä tie, mä ei varmaan tota... Ei sen jälkeen ole tehty varmaan mitään, kun mä joskus maailman aikaan tehty. Täällä hakkuu auki ja näkyy ja... Täällä on männyn tukkia. Joo. Ja kuusen tukkia piti olla jossain kanssa. Missä ravossa ne on, kun se oli johtaja käynyt eilen täältä hakemassa. Täyden kyytin tuossa.
Siinäpä se on. Paljonko niitä on? Niitä on reilu nippusi. Voi saattaa mittassa vipahan tuota. Auto on vähän painaa, kun vähän kurru mutkani ja saattaa liukas olla tuo tienpinta. Joo, minäpä tuossa tempasen vähän fruukostia. Elikkä aamupallaa po finska. No joo! Siitäpä häntä. Ei nehän menne yhteen nippuun. Ei niitä tarvi alkaa enää minkään nipun päälle laittaa. Joo, sehän vetäisi vähän kosteaksi tämän keli. Välillä tuli melko likistä on puita kuljettu, kun on oksia noin paljon. No on se perkele, näkyy melko isohtu. Melko iso. Mistä minä otan siihen, pannaan vähän takaa nippuun välipuksi. Oliko ne kärryssä? Ei sillä ole 13 tonnia asti. Tuolla taitaa olla. Melkein jo oikean mittainen koe. Saadaan joku merkki tuonne, ettei tarvi alkaa rimpuilemaan. Pannaan toisin päin. Tuo tyvipää tuonne vasen, eikö oikea? Merkiksi voi ihan sanoa, että se joutuu rimpuilemaan siitä huolimatta. Panna mä tuolta ensin noita leimattomia puita tuonne. Päälle, niin eivät sekaannu ristiriitaa siinä tunteisiin, kun ne kahtoo kamerasta. Ei tullut katsottua, että onko sillä tullut takana niin lähellä noita leimapuita, niin joskus saattaa kahtoa, että se on se rajaviiva vejetty tuonne kylkeen. Sitä kahtoja on silloin numerot on lähekkäin. Niin se on. Joskus sitten alkavat kitisemään ja kätisemään siitä. Niin kuin autossa ei tuossa, kun siinä on kolme, eikun kahden erään puita, kun siinä on, niin siinä ei kahtelin tuota. Isännän rajapuuksi tuohon leimattomia puita. Pahimmalle oli niin vähäinen niitä. Siellä on jo yksi leimapuu, josta ollaan. Ei se ollut kuin joku kuurohomma. Se meni tuosta pyyhkäsi yli vaan. Se tuli tuolta lännestä päin, kun johtaja oli tuossa Kaasporin tehtaalla. Se aivan kaatamalla alkoi vettä sillä satamaan. Tuli vähän niin kuin perässä sillä se saji. Minä olen tuossa ihan haparanda huuden. Oho! Tää oli pitkä puu, kun se noin pomppasi pystytti. Menetkö siitä?
Noin ikkästi katkaistiin väliin, kun meidätään merkkipuu, ei välipuu, kun se on vaan merkkipuun asia. Näitä ei tarvi eritellä tuota. Eritellä näitä eri ja ne menee tuota. Kameramitaallan. Elikkä nämä ei oo niinku hankinta. Hankintajutski. Teitä tuon sammuttaa tuota höötin tuolta, kun se korvaan puhaltaa. Korvaan puhaltaa, niin mä oon perusteellisesti. Oho, mikä se tuolla töröttää? Kummin päässä on pitempi leuka, että se ottaa kiinni. Noin. Siitähän se lähti. Siitä ne lähti. Nää oli painaa. Pitkiä kuin piru. Pitkä kuin nälkävuosi. Puhelin pitkä ollut nälkävuosi. Sehän varmaan riippuu missä se on, missä maassa sitä katsotaan. Näin on tapahtunut. Oo, hyvin on parkki on. Parkki irrallaan kyllä nyt kuusessa ja männyssä. Peruko ei tullut laadettu sieltä köyttiin, se on laadittava päälle tuu. Puhallinen on elukat käypi välittömästi kimppuun. No varmaan kahtavat, nyt se paino nollille tuon puhaltin. No, siihen tuli kunnon ristironkkeli kouralli. No, no nyt vähäksi aikaa kuusen tukit ajettu, ainakin tällä puolella. Jos ei Tervolaan tarvitse kiikuttaa, niin jos ei Tervolan tukkia tee jonnekin. Kuusi tukit on ajettu tältä kesältä. Minä en tiedä milloin se aukeasti se saa uudestaan. Jonkun viikon ne pitää, sillä on melkoiset määrät pihalla puuta. Tuskin ihan ensi viikolla kuitenkaan aaka. Sillähän oli pitkällä yksi. Saadaanko me tuo eriteltyä tuosta, että se saadaan. Missä se oli tuo? Käännän tämä toisinpäin. Paranee heti tilanne. Pitkiä on tuki. No, tyhjää katita katkoa. Jos kerran. Puussa laatu riittää. Nyt se lähti kyllä semmonen. Kuusen pätkä matkaa, että tuo on melkein otettava tuosta. Eri. Niin minä pahdan. No, kaikkikö ne on eri tasalla. Kolokataan takaa, niin puu jos ei muu.
Jos ei muuta. Kiitos, ei muuta. No. Hui! Melko voimakkaan tuoksusta kuusikkaan. On ne makia rahaa, rahan tuoksu. Eikä ne ollut ne muutamat rahan tuoksun vastustajat sille Mannerheimin tiellä taas norkoilemassa. Eikä ne saatana ruotsalaisen pölyvästi niin kantaneet poliisit mäkeen sieltä. Helvetin sätkynukki. Yhdellainen maan vaiva ja pään vaiva ja kaiken maailman vaivoja, mitä on huomi ollut. Sehän tuota, yhdellä TikTok-videolla sanoo, mikä se on, onko se perussuomalaisten joku avustaja vai mikä se oli. Lakipykäliä luetteli siitä, että tuota, pitäis tuo eloapinat niin tuota, niin lailla kieltä lakkauttaa samalla lailla kuin kaikki muutkin rikollisjärjestöt. Justiinsa sen takia, kun se aiheuttaa ihmisille yleistä tuota häiriötä ja estää niinku normaali yhteiskunnan toimimisen. Ne noita saatana voi tiellä istumisia harrastaa. Se oli joku, mikähän 443 se oli se pykälä, en muista sitä mikä se oli se aihe. Oli kuitenkin. Eihän nyt tuota, onko täällä lentänyt enempää kuusi tukkia? Tukka tottuu. Eihän nyt tuota. Siellähän on vihervassarit heti saatana takajalakollaan seisomassa. Aletaan tuota puhumaan kansan kielellä niistä. On rasistia ja helvettiä, syrjintää sun muuta. Täällä ei kyllä olla ihmisellä pääsekaan, joka tuommoista ideologiaa niin ihan nopea kannattaa. Otetaan vaan nyt, kun se aamulla epäonnistui, niin kerta nostolla susta. Polttiaset syöpi. Ne ovat yleti sisätiloihin. No siihen ei tullut paljon mitään. Tuli mitä tuli, mutta näin tuli. Ihanan nihkät sormikkaat. Näkkikää se tuolla tuo raja. Kameraan, vaan pitääkö se tuota. Sillä minä sen laitan tuon merkin, että näkee tuota, missä se vaihtuu.
niin saman näköistä puuta on kaikki. Tietää se oikean rajan. Rajan on helpompi nousta maalaamaan tuonne sen viiva, kun sit tuo kuorma kettingin. Sä pitää tuosta kettingistä pitää kiinni. Tuli kyllä vähän liian ylös. Vähän siltä vaikutti. Noin. Noin itkeästi. Tämä tuli just samalle korkealle. Enimmät parkit pois, pannaan tuo kettingi alle. Täältä tuo kärry, se on joku 34 tonnia painaa tuo kärry. Ei hirmuin. Vaan se on tätä kesäloman huumaa tämä, kun se tuota perkele jäädä ikkunan ravoo. Kesälomaa tuota huumaa. Ja kiimaa, että nämä pitää tuota aija tuota pohjaa. Pitää ne aija pohjaa, kun niitä kerran omista aijia. Aijetaan pohjaa. Minäpä lähettelen ton kuorman. Joo, lähetän mä tuota. Lähdetään me tuota kokeilemaan, että päästäänkö me mihinkään. Ei pitäisi olla montaa kilometriä, niin ollaan tuolla Habarannassa. Tulee muutamalle asutusalueelle läpi. Vittu, täällä oli lisää puita. Eikö se tuossa kartta? Eikö se ole, onko se täältä ottaa? Eikö niin, se mahtaa ajaa toosinpäin? Toosinpäin tyhjänä, joo, kyllä kyllä. Niin se on täältä aloittanut. Mä meinattelin, että saa ahtata mutkia. Mä en tuonne kahtoo tuonne. Vai saakkoon vaan, niin melko leveästi ja tuolla näkyy tien laittaa olevan, on melko kaukana tullut. Eihän nyt tietenkään ihan tuota kestä suinpään tietenkään eturataasta tarjota, se on saattaa tuota imaista. Oikaa! Viina oli käynyt lain. Otetaan vähän kauan. Vähän kauempaa. On mukava välillä, että on tämmösiä näitä, missä joutuu ihan ajatuksen kanssa ajamaan. Tuolla oli tyhjänä, kun tulin tuota kairan läpi, niin oi saatana mikä kussu. Sen tuota ei oo katkaistu. Miten tuossa kävi?
Eihän tullut pahakka. Nyt se kestää, kun se on nippua vasta, niin ei se kestä persettä käännättää tuonne ojaa, sehän vettää tuon. Kääntää tuota kärryä vaan enempi tuonne. Oi, vasemmalle ostosave jäättänyt. Niin, ja sitä tietenkään ihan joka paikassa kauan voi ajattelematta ajaa. Tai niin kaikki paikat pitää olla vähän ajatusta koko ajan olla. Tämmönen, missä pitää olla vähän niin tarkka. Tämä on niin sanotusti semmonen etelän lanssi, mitä tulee etelässä monta vuotta ajoin. Nehän oli ne vehtätiet tämmösi. Täällä äijät käynyt korjailemassa tietä, syvimmät kuopat, täyttänyt murekkeelle. Ja sitten kun on vielä, että kun ei ikinä ole liikkunut ja kaiken hyvän lisäksi vielä, että kun sitä läpi ajaa. Eri asia, jos on se ajanut tätä tyhjänä, niin kuin tuohon lanssiin ja tuosta vaan lastanut ja takaisin samaa tietä, niin ei ne silloin mitään, vaan kun nyt mennään kuorman kanssa läpi, niin se on aina kuorman kanssa läpi ajaminen. Kulkematonta tietä, mitä ei ole itse kulkenut. Niin. Se on aina oma jännitys, momentumi. Jo tyhjälläkin autolla, niin saatikaan sitten ton kuorman. Puhelimessa on volume. Nähdään tuossa karjasi ennen kuin lähdin ajamaan. Pois alta männyn kävyt ja risut ja kaikki latvukset. Nyt tullaan. Eihän tuo pahasti. Joo, sillä oli tuolla semmosia kiviä. Kiviä tuolla, kun tulin tyhjänä läpi. Tai tyhjänä oli mulla nupissa. Niin ne oli se kärryssä tuo pohjakuorma. Siellä oli ne kurvissa oli. Niin kunnon semmosia kallion nokkia oli. Oli, että kun tietä tehty, niin se on justiinsa, että se on vaan kierretty se kallion nokka. Ihan piti ykkösellä, että ihan. Mutta juuri auto liikkui ja sillä lailla hiihättää kärryä yli siitä. Ei tohtinut vejättää, mutta jonkun vanteen laajan vielä painaa mutkaletta. Tai. Jos se pahimmolle oikaisee, niin se tarttuu perkele tuohon puskurin nokkaan sitten. No yllättävän kalliita nuo puskurit. Puskurit, nuo VPG, mitä on nuo puskuripalaakin. Eiköhän tuo maha olla. Se taattaa olla ruunnussa, niin lähemmäs 10 000 ruunnua. Muistaakseni, en allekirjoita, mutta näin muistelin, että oli joskus puhetta. Ei ole edullista metallia. Vaan ne nuo apupankot ja noihin, niin, tai nuo purkupankot, niin nekin on satoja euroja. Joo, pelkästään, eikä ole kuin monen palakki. Tuosta en tiedä paljonko maksaa tuo, mikä tuossa kärryssä on nuo paraattori omat, niin en tiedä paljonko ne maksaa. Ne on niin ihan sillä tekemällä tehty. Ja ne on hyvän malliset. Tuossa
iso ja mäntytukkeja ajetaan sen sahaa, niin ne purkukoneen mielessä sanoo, että nuo ylivoimaisesti parhaat purkupankot nuo, kun siinä on niin nipu ja sen purkupankon välissä, niin hyvä väli, kun se silloin se nokka vähän laskee silloin. Ja tietysti se on viistetty, mutta se siltä nokasta vähän niin laskee vielä se helema alaspäin. Niin. Totta hyvin sopii kouralle joka sinne. Välli. No, tämä on muuttunut vallan valtatieksi. Vallan valtatieksi. On sen näköinen, onko tuossa takaa, onko tässä vaan sitten peili? Tämmönen pusse, ei kyllä, se on ihan raivaamatonta mehtää tuossa takaa. Kyllä on tuota isänellä tuota paita märkänä, jos tuota alkaa tuota pohjaraivoista tekemään tuo. On melko sakkeen näköinen turrekka, tämmönen sekamehti. Ei tai koivua ja mäntyä taittaa olla. Vaikka sitä nyt se voi sanoa jo sekaan metäksi, vaan on nyt vängellä joku mänty seassa. Pois otettavaksi. Nyt se alkaa taas sataa. Haetaan lakkaa satamasta, kun lakkaa satamasta. Eikä ole ennen vanhaa ollut tuossa. Mikä se oli? Se ujopiimehän se oli. Varmaan ensimmäisiä kirjoja, mitä olen ikinä lukenut, mitä olen oppinut lukemaan, niin nehän oli ujopiime sun muut. Kirjastosta käytiin hakemassa ja nauraa räkätettiin sitten niin yksinkertaisille vitseille. Yksinkertainen ihminen nauraa yksinkertaisille vitseille. Siinä sitä oli hauskuutta kerrallaan. Niin, se vaan alakopinu ropsutteli. Tämä oli parempi tämä loppupätkä. Eli no niin, jätetään se sannokin päällikkö, että sai jo toisinpäin, niin se, että alakopätkä oli hyvä ja sitten se loppupätkä oli huonompaa. Nyt se mulla on tietenkin oikein suunnassa niin just toisinpäin. Siihen tulee vaksia, nää vakataan. Mulukas. Oi. Ei aiheuttanut tuo toimintapitteet. Nyt ei ole järin pitkästi enää jäljellä. Mikähän tuo oli niin lähettyviltä kuuluva ääni. Tällä kaivurimiehiä jossain töissä, mutta olisiko se ollut joku lastausauto sitten? Mikä täällä on? Vanha rautatie.
Niin, tämä on vissiin tuo, mikä menee matarenkki. Täältä ne ei oo purkanut. Ja se menee karunkia, mikä kiertää sitten tuonne Laptraskiin. Joo. Joo, kun se taitaa matarinkin mennä jotain eri kautta. Se mistä hän oikein lähtee. Ei tullut kyllä koskaan katsottua. Vaan siellä ei enää ole kiskoja nää on. Purettu pois, ne on tuota. Lenkkeilypolkuna tänä päivänä. Ja talvella sitten mennee tuota, kyllä hevosen paskaa tiksi, niin tuota, talvella sitten on. Mennee kelekka ja hiihtolatuu siinä. Sinne on siinä ratapenkalla. Siinä on niinku toisen laitaan on vedetty. Pertsalatu ja sitten on kelekkaura mennee toisessa. Tuossa reunassa samaa reikkää myötä hiihtä ja ajetaan kelekalla. Hyvin on toiminut. No niin, katsotaan minne suuntaan. Mulla kun tuohon tuun, niin pitäisi vasempaan lähteä. Ja sehän pitäisi mennä suoraan tuon, joo. Se on ensin mutka ja täällä on kaapelihommat, kun täällä on mennä osaltana, mikä... Oi. On sitä varmasti 15 kilometriä, kun sitä oli 7 kilometriä tuossa kyltissä sinne luonnonpuistoon matkaan. Joo. Nää sitä ennen ajoa. Ainakin tuplasti sen matkan, mitä sitä luontopuistosta on tähän ajan. Tänne katso, minä lähden. Hyvä lähteä toisen kanssa suuntaan, kun se vaan kiertää noin nopeammin. Minä tuosta on tulla isolla tiellä. Minäpä kirjautan tuonne, että on. Kartsalla jo siinä. Tässä on niitä kaakkeja seisoo, koska ei nämä käynyt paskomassa tuu metsätille. Tää on ihmeellisesti tehty liikennejärjestely tähän. Siinä oli semmonen pariskunta, että toista pystyy kusettamaan puhelimessa ja toista ei. Elikkä rouva oli käyttämässä koiraa luulla. Niin, sitä vaan lähettää sitten luuläjää kohti. Luuläjää kohti, joo. Lukko joutaa varmaan ottaa pois päältä, on sen verran vankan näköinen tämä tii. Mä oon tuosta Haaparannassa jo porukalla lähetty. Kauppahommi. Se on Ikean pihaa tietenkin pommitettu asuntovaunuja ja autoja täytteen. Ihmiset siihen illalla tulee aina majoittumaan, että pääsee aamulla soppaille. Nyt on se minuutti sitten auennut.
Tornion puolella on vanharaa. Meerin grillihän se on. Ja ei se mahda tähän. Eikö sun tulla aikaisemmin, kun sen tuota, menee se oikotiin. Meerin grilli, soijaa pukkaa. Eikö se ollut se? Oliko se Krista Kososen hahmo siinä putouksessa? Se matkamies oli. Maailmanmatkaaja. Soijaa pukko. Meerin grillillä, eikö se käännyt tuota syömässä aina? Eikä oli se Krista Kososen, vai oliko se joku miespuolinen hahmo? En muista. Pitääkö mulle Haaparanta esittely tehdä tässä? Tuossa on urheilukauppa, nuuskakauppa, ruokakauppa, bensapaikka, karkkikauppa. Mikä tästä on lopettanut, kun on kyltit otettu pois? Candy World on karkkikauppa, sitten on leekkiä, lasten lelukauppa, Stadium Outletti, Iittala Outletti, Zoo on eläintarvikekauppa. Sitten on King of Snoozy, on nuuskakauppa on siinä ja sitten on Ikea. On siinä. Ei sillä vielä ole porukka, kun kaksi asuntoauttaa seissautu. Ja sitten kun tänne lähetään, niin tässä on Rusta. Rusta, eli sama Rusta eikä ostanut Hongkongin kaupan, eli Honkkari, eli nykyinen Runkkari. Ja ne sanoo. Tuolla on sitten se paras isoin nuuskakauppa. Nuuskakairan tukku on tuolla sitten, joka ei tiiä. Siinä on KM-täkin rengasliike on tuolla kohtaa tuossa takana. Maxi, Ika, Sturmarknatti, iso kauppa. Ruokakauppa on edullista. Snyys. Ja sitten Kottenpitteni, niin jumalaton karkkikauppa ja nuuskakauppa. Jyski, Dollar Store. Ne on, siellä on kaikki hinnat. Ne on 5 ruunua, 10 ruunua, 15 ruunua, 20 ruunua. Siellä ei ole 19,99 hintoja. Sitten on Svedoli, eli mikä se olisi, niin lähimpänä on. Työkaluja ja työkamppeita. Eli ihan pahkoa ja laatukampetta siltä saa pitää. Se on aika arvokas liike. Best Karavaani, asuntovaunu autokauppa, Bilmaxi henkilöautokauppa. Tuon oli ostanut tuo rakennuksen, niin tuo Juula. Siihen tulee Juula, eli sehän on samanlainen kuin tuo Rusta ja Motonetti ja nuo, niin vastaava liike. Siinäpä ne oli oikeastaan, mitä Haaparannasta tarvii tietää, kuka täällä kulkee. Eihän ihmiset tulle, niin nehän Ikeassa käypi kävelemässä. Hermot loppuu ja sitten seuraavaksi käyvät tuosta lelukaupat ja nuo kiertämässä läpi. Ja lähtiessä nuuskakaupassa käyvät ja kantavat sitten limsaa ja energiajuomia ja tupakkia ja nuuskaa, kato niin paljon halavemmin. No nyt katson tuossa justiinsa tuossa Kottenpittenissä sunnuntaina, niin esimerkiksi ihan originelli patteri energiajuoma, niin 169 kruunua oli lava, eli se on joku 14 euroa, kun se on lava, 24 euroa. Ei ole hinnankirjossa. Ja sitten oli 0,33 niitä pikkusia tai niitä pitkiä ohuita purkkeja, niin kuin Coca-Colaa, niin kaksi lavaa, 2x24 tölökkiä, kun se oli, niin 229 kruunua, eli noin 20 karkeasti. Ja tupakithan on sitten, ei mulla nyt ole. Oot tupakkia, kun juhannuksena poltin sen viikko askin pois. Onkohan se 67 ruunua? Oota, minä katson. Rateeksi valuutta muun. Mistä valuutasta? No, ruunu. Sininen LM, se muistaakseni 67 ruunua aski.
Eli 670 ruunua on kartonki. Niin se on lieroiksi muutettuna niin 59 ja 60. Eli 60 euroa maksaa sininen LM-kartonki on karkeasti. Ja tietenkin sitten punaiset mallut sun muut on kalliimpia. En tiedä niiden hintoja, en ole noista Malboroa varmaan maistanut edes 15 vuoteen. Niin, sehän on, eikä se ole sininen LM. Viimeksi oliko Suomen puolelta joskus ostin, niin oliko se 9,20 siinä jo 3-2 vuotta sitten, niin sininen LM, niin onhan siinä huomattava hintaero vielä, vaikka se nyt on noussut hinta, kun oli pitkään 50, oliko se 56 kruunua, se oli. Tuo sininen LM. Mutta nyt täällä niinku tupakki, savukkeet niinku nousee. Muistaakseni 9% nousee savukkeessa vero, mutta nuuskassa ei. Se taisi nuuskassa laskea vähän sen nuuskan vero. En muista milloin se astuu voimaan, mutta semmonen päätös tuli nyt. Mutta silti vaikka ne 9% nousee hinta, niin se varmasti on tuota paljon halvempaa kuin Suomessa, että jos käypi täällä, niin kannattaa kysellä, kuka tarvii tupakkia, niin ottaa kartongit jokainen henkilö matkaan, ketkä käypin, vaikka ei itse polta. Niin niitä kannattaa aina tietenkin ottaa, vaikka ei itse poltakaan. Siinähän vähän tekee nettoa, saa bensakuluja katettua niillä rahuille. Semmonen, minä lähden tuohon sateeseen työnnättelemään, tilaa niin minä olen tehnytkin, mutta jatkan tätä sateessa iskettämistä. Katollaan ja kyleillään taas.